ja tää on vesihaaste. Työnnetään vettä suuhun ja tuli just tuolta kaupasta ja mikki jäi sinne, mutta onneksi mulla on tää ja tätä mä voin käyttää. No niin, mitäs meidän ammattinäyttelijä? Sano jotain. Sano jotain. Ei sitten, mitäs meidän ammattinäyttelijä? Älä mumise! Mitäs meidän toinen ammattinäyttelijä? Onko lähes vettä suussa? Mitä sulle kuuluu? Ja mulle kuuluu hyvää. Mitäs sulla oikeesti? Enää puhu! Mitäs meidän Kaunokainen täällä penkiläistä? Sinne meni. Meillä on 2 kilpailijaa jäljellä täällä treffipalstoilla. Täällä on Valtteri, Niko Talassaari. Valtteri on meidän kirjurityttö tänään. Hello, mä olen Valtteri. Mä olen 52-vuotias. Mä asun Helsingissä ja mulla on perhe. No niin, Niko, istu Kolmas sija. Miltä nyt tuntuu, kun tuli kolmanneksi? Okei. Niin, mitäs sitten menee Ja sä oot melkoinen naurupieru. Naurupiaro. No mitäs meidän ykkönen? Sylänä pois. Ja näin. Ja tässä oli tää meidän tämänkertainen naurukilpailu. Kaikki näistä on ihan huonoja, paitsi mä oon ihan parhaille. Oliko hyvä dieetti eilen? Jaa, Petruskalla on vähän dieettiongelmia. Siinä se juo. Joo, nyt. No niin, mitäs meidän Petruskauksella hausussa puskaa? Jaa, no taitaapi olla. Kyllä se nyt löytyy se puska sieltä housuista. Mitä meidän Ulla paljon syöt pullia päivässä? Ostatko 10? 10, ai jaa. Laitatko, onks niissä sokeria liian vähän tai otettu ite? Monta kiloa? 10. 2. 1000. 1000 kiloa, ai. Entäs Petruska, se sun vainos? Peruna!